esto. Acqua. Töihin Ali seisanta siinä. Wake up! Naura! Hyvä! Naura! Hyvä! Naura! Sisu! Naura! Tule, tule! Hyvä! Tule, tule! Tule tänne, tule! Sisu! Hyvä! Taitavaa! Irti! Hyvä! Paikka! Hyvä! Thank you.
아니, 하고. 야. 다 샜나. 이스토 나오라. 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 나오라 나오라. 딴데. 나오라 따라. 이봐 딴데 나이. täällä, hyvä. Tänne, hieno poika. Täällä, tule vaan, tänne. Taitavaa. Irti. Hienosti. Sellainen oli aloituspäivä. Saatiin paketti ja huomenna jatketaan. Vai mitä, Sisu? Eva. Eva. Tja. Tja. Eva. Eva. Tja. Paikka, paikka, paikka! Paikka! Naura! Hei! Naura! Istu vaan! Hyvä!
täällä tämmöisissä maastoissa tänään. Teeret näköjään viihtyy. Nyt se ei saa tuolla sisu. Reilu 100 metriä. Näkyykin tuolla tuolla laidalla. Hankala liikku. Oho, täällä on kosteama. Hyvä!